Maiju Forsberg, 39 vuotta. Työpaikalla yhtäkkiä kova kipu selkää. Pitää siirtää teholle. Piti olla ihan normaali leikkaus. Kuristusvideoita. Se on sellainen taideprojekti. Pirauta sinä, kun numerokin jo tiedät. Ne koskaan ihan vapaasti huumeita ees taas. Teräaseitakin löytyy, mutta tarkasta et saa. Me ollaan Jari Boomereita. Me ymmärretään, että sä oot vihanen, mutta jokainen tekee näissä asioissa omat ratkaisunsa. Millainen vahinko täytyy tapahtua ennen kuin tajutaan, että tämä nykyinen systeemi on vaaraksi? Emme ketään yksittäistä lääkäriä ole täällä paheksumassa, vaan koko tätä systeemiä. Sä oot aivopessyt puolet Polin lääkäreistä lähtemään kotiin. Miksi asioiden piti mennä näin pitkälle? Miksi et sä koskaan kuuntele ketään? Satun tietämään susta yhtään toista. Ei ole kenenkään etu, että me ollaan samassa tiimissä. Tää on ollut ihan sairaan haastavaa. Mitä sä kehtasit esittää mulle jotain avutonta yksinhuoltajaa? Jannika kiristää mua. Se uhkaa, että mä saan nähdä lasta. Sä oot pilannut mun elämän. Kuule, tunne on molemmin puolinen. Oot sä yhtään valmistautunut tähän? Miksi sä puolustelet Jaria? Koska mua pelottaa. Siellä on semmonen panttivankitilanne. Selvitetään tää asia. Kuka on panttivankina? Jannika. Jos mä rupeen seurustelemaan, niin mä haluun koko paketin. Voisiko se kutsulla asemiselle vielä voimassa? Eihän me toisaalta luvattu toisillemme yhtään mitään. Sulla on kastiketa otsassa. Eli mä oon kirjaimesti sanottuna liemessä. Oot sä Maksille ikuisesti vihanen? Tuo on vaan sellaisia asioita, joita on vaikea unohtaa. Vaikka olisikin antanut anteeksi.